Terve. Tervetuloa veteraani MM-kisojen maastomatkojen karsintaan. Täällä pitäisi olla semmoinen 8 kilometrin rata edessä ja viime viikolla kävin kuvauttamassa polvea, kun mulla on toi polvi vaivannut koko kesän ja nyt olisi toiveissa, että kun sieltä ei mitään selkeää syytä löytynyt sille polvivaivalle, niin lääkäri vinkkasi vaan, että alat nyt rauhallisesti vaan liikkumaan ja toivon mukaan se nyt sillä sitten niin kuin asettuisi. Eli lähdetään nyt ensimmäistä kertaa 6 viikon jälkeen sitten ihan hölkkäilemään ja katsotaan mikä on lopputulos. Ei muuta kuin yritetään nyt mennä ainakin sujuvasti ja suoraan, jos ei sitten vauhti vielä hurmaa. 8 kilometriä 14 rastia. Semmoinen kartta sieltä tuli otettua sitten lähdöstä kouraa ja aika vaihtelevia ja hyviä rastivälejä. Mentiin rinnettä ja oli reitinvalintavaihtoehtoja. Lähdetään katsomaan, miten se lippu siellä lopulta löytyy. Kiitokset myös uusimmalle kanavan jäsenelle Antti-Pekka Tuovinen. Teitä onkin jo mukava joukko, jotka tukee kanavaa, niin tervetuloa muutkin. Ja se on kiva sitten, kun saa vähän tukea näihin videoiden tekoon, niin sillä sitten ainakin jonkun osakilpailun pystyy jo ehkä maksamaan. Nyt lähdetään tässä sitten kohti K-pistettä. Siellä Kangassala SK on kaveri, taisi olla tuossa 3-5-sarjassa ja lähdin nyt sitten ihan niin kuin juoksemaan kuin vanha tekijä tässä. Eli kun nyt ei ole tullut käytännössä tänä kesänä juostua ollenkaan, niin lähdin nyt katsomaan, että kuinka se jalka tuossa roikkuu mukana, jos lähden juoksemaan. Ja K-piste tuli näkyviin, siinä mentiin sen ohi ja ykkösväli olikin aika pitkä. Rupesin miettimään heti, että kuinka suoraviivaisesti mä lähden tuota toteuttamaan, onko mitään kiertoreitin valintoja. Ja näytti vähän ehkä sillä eka, että lähtisin aika suoraan viivan tuntumassa, mutta sitten kun mä vähän kattelin tästä karttaa useamman kertaa, niin päätin, että mä juoksen nyt tätä kapeikkoa. Tässä on tämmöinen mäkien välikkö, missä mä nyt menen ja tuolla näkyy toi edessä juokseva sinipaitainen kangasalaskon kaveri menee siellä, niin mä ajattelin, että tästä nyt sitten tätä kapeikkoa, kun mä seuraan tänne viistään etuoikealle, niin se voisi olla ihan hyvä alku ja sitten ehkä hivuttautuisin tonne rinnettä kohden. Ihan tuolta oikealta ei ollut järkevää lähteä kiertämään, koska siellä oli vähän peitteisempää maastoa, eikä siellä oikeastaan mene mitään semmoisia polkujakaan, mitä pystyisi hyödyntämään. Rasti itsessään on tuolla tommosen peltoalueen takana ja sinne täytyy kyllä selvästi kavuta aikamoinen rinne. Mutta tässä näin nyt mennään tätä mäkien välikköä. Hyvin näkyy tuossa oikealla puolella vähän noita jyrkänteitä. Mä arvelin, että tässä rinteessä voisi mennä jotain pieniä peuran polkuja ja nyt mä itse asiassa katselen tässä, että näkyisikö semmoista peuran polkua ja kohta mä itse asiassa huomaan tonne viistäen vasemmalle. Tästä lähti joku tämmöinen peuran polku ja päätin heti lähteä seuraamaan sitä. Kartalta katsoankin tämä rinnehän näyttää aika hyvältä ja maastossakin se oli varsin hyvä. Mutta kyllä mä voin sanoa sen, että jos teilläkin on sitten joillain jäänyt välillä vähän toi kuntoliikunta vähemmälle joissain tilanteissa ja tullut taukoa urheilussa, niin nyt tämmöinen 6 viikon juoksutauko. Toki siellä Lapland O-Weekillä tuli käveltyä niitä ratoja ja sillä yhdellä radalla tuli vähän hölkkäiltyäkin alkupätkästä, niin nyt kyllä alkoi puuskuttaa aika kovaa. Mä jouduin vähän pienentämään normaalia enemmän noita taustaääniä, koska mä ajattelin, että se on ehkä mieluummin kuuntelee selostusta kuin puuskutusta. Mutta niin vaan tässä nyt sitten matka lähti liikkeelle silleen, että jaksoin tässä vielä puristaa ja katsoin tästä kartasta, että tässä on semmoinen hyvä mahis mennä tuon kutosrastin ohi. Että mitä jos mä yritän vaikka nähdä sen samalla, niin se voisi vaikka helpottaa mun suoritusta sitten jatkossa. Ja tähyli vähän tätä mäen muotoa, että miten tämä mäen pääty tässä oikein menee. Tuosta vähän kattelin tuonne vasemmalle ja havainnoin tuonne oikeallekin myös. Ja katoin, että nyt ollaan aika hyvällä linjalla tässä, että yritän mennä sen kutosrastin vierestä ja sitten lähteä sen suon oikeata puolta kohti tuota rastiväliviivaa ja pyrkiä etenemään aika lailla tuon rastiväliviivan suuntaisesti sitten. Täältä nyt sitten näin tuolla edessä muistaakseni jonkun suunnistajan. Katsotaan, tuleeko se kohta vastaan. Joo, tuolla näkyykin joku suunnistaja. Mä ajattelin, että etsiiköhän tämä nyt tässä tätä kutosrastia. Ja taisin pikkasen pyörittää päätäkin tässä, että missä kohtaa se näkyy. Mutta mä en jaksanut tarkemmin lukea, kun se ei ollut oikeastaan mun tämän välin suorituksellinen elementti. Niin
Mä en nähnyt sitä mun kutosrastia, mutta mä menin itse asiassa 10 metrin päästä siitä. Siitä oli sen verran hyötyä kuitenkin sitten radan loppupuolelta kohti mentäessä. Et tunnistin ton paikan sitten, kun mä tulin siitä uudestaan. Mutta tässä oli aika hyvä tämä valkoinen alue täällä kartalla. Niin nämä oli aika hyvä kulkuisia. Niin kuin nähdään tässä, niin se on tämmöistä aika laakeapiirteistä avokalliokkoa. Ja siinä oli kyllä, tässäkin meni mun mielestä joku vanha metsäkoneajoura. Sitä ei ollut karttaan piirretty, mutta semmoisen siitä tuntui, että ehkä löytyi semmoinen. Ja suunnitelma oli se, että tuonne oikean käden puolelle nousee toi mäki, niin mentäisiin sieltä jostain mäen päädystä ja lähdettäisiin sieltä pudottelemaan sitten rinnettä alaspäin tuon rastiväliviivan suuntaisesti. Tässä meni tämä jonkinlainen pieni peuranpolku tai juoksijoiden urakin, mikä oli siihen muotoutunut. Ja nyt mä sitten päätin pikkasen mennä terävämmin tuota mäen reunaa kohden. Ja havainnoin vähän tuolla kaukana näkyy tuommoinen kuvioraja jo tuon mäen rinteen takana. Pystyy lukemaan sen itse asiassa aika hyvin tuolta kaukaa jo, että tuolla se varmaan on, että nyt sitten vaan katsotaan, että kompassissa on oikea suunta, niin kuin tuntuu olevan, ja nyt ei muuta kuin vaan sitten kohta lähdetään laskemaan tätä rinnettä. Kulukelpoisuus oli tosi hyvä tässä. Mä muistan sen, että mä niin kuin positiivisesti yllätyin tässäkin kohtaa, kun mä lähdin tätä rinnettä menemään alaspäin. Mä jotenkin pelkäsin, että tää on aika huono. Karttaan on piirretty tuommoista pystyvihreätä tuolla vähän alempana, mutta tässä kohtaa tää oli aika hyvä ja saatuin löytämään aika hyvän väylän. Ja tässä kohtaa mun kellossa mulla tulee tosiaan automaattisesti noin kilometrin väliajat, niin mä katsoin, että 5.43 oli toi ensimmäisen kilometrin väliaika, ja siinä vaiheessa jo taputtelin itseäni olalle, että yllättävän hyvin jaksoin painaa tässä ykkösvälillä vielä, ja sehän on se mun perinteinen, että kyllä sitä alussa aina jaksaa painaa, mutta sitten se hyytyminen tulee olemaan aika radikaalia jossain vaiheessa, riippuen vaan vähän kunnosta, että sitten jos on hyvä kunto, niin sitten jaksaa mennä toista tuntiakin ihan hyvää vauhtia, mutta nyt tällä kertaa niin tämmöisen pienen voisiko sanoa, että 6 viikon lomailuputken päätteeksi, niin ei ollut ehkä kauhean kovat odotukset, että kuinka kauan tämä vire kestää. No, nyt tultiin tähän ojan ylitykseen. Tässä oli aika leveä oja piirretty tähän karttaan, ja katsoin vaan, että no, eikös pitää vaan hypätä sinne ojaan, ja se ei onneksi ollut kauhean syvä, että vaikka se näytti aika pahalta tuossa pellon reunalla, niin siitä kuitenkin pääsi ihan mukavasti yli. Ja tuolla itse asiassa etuoikealla näkyy toi isompi jyrkännealue, mikä on tuossa mäen reunassa. Valtavat jyrkänteet. Ja mä ajattelin, että mä menen niiden vasemmalta puolelta. Jos te katsotte vaikka kännykällä tätä, niin se voitte zoomata myös tätä karttaa siitä näytöltä. Siitä kun siirtää vaan sormilla siihen kartan päälle ja vähän niin kuin zoomaa sisään, niin pystyy vähän katsomaan tarkemmin ehkä sitä karttaa. Ja sitten aika moni teistä katsoo näitä isolta näytöiltä, niin siinä ei ole mitään ongelmaa tuon kartan näkymisen osalta. Täältä näin nyt pikkuhiljaa hivuttaudun ylöspäin ja näin siellä jonkun toisenkin suunnista edessäpäin menemään. Ja tähän oli pientä tämmöistä hentoa uraakin syntynyt tähän notkelman pohjalle. Ja luin itse asiassa aika tarkkaan karttaa tässä kohtaa. Mä katsoin, että miten mun tänne rastille täytyy nyt mennä, ja alkoi muotoutumaan semmoinen mielikuva, että mä menen tuohon, kun mä tuun tätä notkelmaa ylöspäin, niin tulee tuo tasainen alue, vähän matkaa menen tasasta aluetta suoraan, ja sitten lähdetään kaartamaan sen käyrän mukaan. Siinä näytti menevän jonkinlainen niin kuin käyrätaso, minkä pitäisi suurin piirtein tulla siihen rastin tuntumaan. Mutta mä itse asiassa luin sen ihan rastipisteen sijainnin pikkasen huonosti. Mä hieman ehkä yllätyin siitä, että mä ajattelin, että tämä käyrä niin menee tässä, mutta sitten toi olikin yllättävän korkea toi möykky tuossa oikealla puolella. Eli mä tuun tietynlaista tämmöistä vähän niin kuin mäkien välikköä tässä. Ja mä ajattelin, että onko se rasti nyt tässä välikössä vai tuolla vasemmalla puolella. Ja nyt mä tähyilen vähän tähän. Tuo toinen suunnistaja menee tuolla edessäpäin, mutta mä en uskonut siihen, että se rasti on tuolla oikealla puolella kyllä. Se jotenkin on mun mielestä liian lähellä sitä aukkoa alkaa olla, jos sitten mä menin katsomaankin, että tuolla se aukko näkyy. Aukko näkyy tuolla, että nyt täytyy kyllä pysäyttää vauhtia, että kyllä se on pakko olla tuossa yksi käyrä ylempänä. Ja
näin kiipeän tämän yhden käyrän ylöspäin ja tähyilin, että onko se rasti tässä nyt sitten. Ja no sieltähän se näkyykin sitten kaatuneen männynlatvan takaa. Aika hyvin lähti toi suoritus käyntiin 9 minuutin väli ykköselle ja jäin vaan alle minuutin. Ja tuossa oli vielä tuommoinen ehkä 20 sekunnin kaarros tuossa rastiympyrässäkin, niin kyllä voi olla tosi tyytyväinen, että pystyy menemään ja polvi roikkuu edelleen mukana. Ei se nyt tuntunut ihan normaalilta, mutta kyllä sillä pystyi juoksemaan. Ja kakkosväli mietiskeli, että onko tässä mitään vaihtoehtoja tuon suoran valinnan niin oheen. Ja itse asiassa en harkinnut tuota vasenta kiertoa, mikä nyt tässä jälkeenpäin, kun tein tätä editointia, niin itse asiassa alkoi houkuttaa, että tuo vasen olisi voinut olla aika hyvä. Mä en vielä saanut tai liveloksia ei näkynyt tässä vaiheessa, kun mä tein äänitystä heti tässä iltapäivän päätteeksi, niin mä en pystynyt katsomaan, että mistä porukka oli mennyt, mutta mä oletan, että tuolta vasemmalta on saattanut moni mennä myöskin. Mä lähdin kuitenkin tekemään oikean käden puolelta reitin valintaa ja ensitöikseni päätin, että nyt lähdetään mäenrinnettä kiertämään niin, että tavoitellaan pientä polkua, mikä johtaa tuohon ihan minikokoiselle aukolle. Ja sitten lähdetään tuolta suon tasossa menemään ja mennään tuolla ihan tasaisella alueella ja tullaan tuossa rastivälin puolivälissä olevalle aukolle. Ja sen jälkeen sitten katsotaan, että mistä mä lähden oikeastaan menemään loppuväliä. Tämä oli aika hyvä kulkunen tässä kohtaa. Tuo ihan rastilta lähdön jälkeinen alue, siinä oli paikoin muutamia semmoisia kivisempiä kohtia. Siinä sai mennä vähän varovaisemmin, koska täällä on aika kovia sateita nähtävästi ollut lähipäivinä ja maasto oli yllättävänkin märkää. No nyt mä tulin siihen polulle ja tässä on tää keltainen pieni aukko. Tähyilin tuonne eteenpäin, että tonne suurin piirtein pitäisi jatkua se oma reitti. Karttaan ei ollut piirretty mitään uraa tähän keltaisen aukon taakse, mutta kyllä tästäkin oli jollain metsäkoneella menty ja näin ollen päädyin sitten juoksemaan tästä kohtaa ja tähyilin vähän tuonne eteenpäin, että miten tämä nyt oikein menee tässä. Luin ehkä hieman vähän laisesti tässä vaiheessa. Mä ajattelin vaan, että tämä suunta on niin hyvä, että jos mä vaan nyt menen tätä uraa pitkin, niin sen pitäisi käytännössä johtaa mua pikkuhiljaa sinne lähemmäs sitä seuraavaa aukkoa. Ja täältä näin nyt sitten, siinä oli joku kaatunut puu, pikkasen tuli tehtyä kierrettyä siinä, mutta sitten mä huomaan, että tuossahan on mäkeä tuolla etuoikealla, että se onkin nähtävästi toi suon oikean laidan mäkialue ja mä oon ihan hyvin tässä nyt sitten näiden mäkien välikössä. Suokin alkaa pikkuhiljaa kuivahtaa ja tullaan tähän kalliometsiköiden reunalle. Tuossa näkyy toi harmaa avokallion nenämuodostelma ja tiesin, että sen vieressä sitten pitäisi mennä se jonkinlainen ajoura tai polku ja nyt sitten lähden sitä hakemaan tästä ja se löytyykin tästä kohtaa nyt sitten ja tästä oli itse asiassa aika mukava mennä. Mä olin aika tyytyväinen tähän reitinvalintaan loppujen lopuksi, vaikkakin näin jälkiviisaana sitten katselin tätä vähän siihen malliin, että olisi kannattanut pikkasen vielä harkitummin katsoa tuo reitinvalinta, että tuo vasen kierto tuolta pellon vierestä ja noita polkuja pitkin, ennen kaikkea tuonne rastille tulo polkuja pitkin olisi ollut aika hyvä vaihtoehto. Mutta kyllähän tämäkin oli hyvä. Tämä aukko varsinkin, mikä nyt tullaan, mistä tämä polku menee tuon aukon halki. Todella hyvä kulkunen. Ja nyt mä rupesin katsomaan tarkemmin loppurastiväliä, että mun intuitiivinen valinta oli se, että mä menen tuosta ihan rastiväliviivan tuntumasta noiden mäkien väliköstä. Sitten siinä oli vähän tommosia poikittaisia mäkimuotoja tai mäkiä niin, että se näytti aika työläältä ja mä rupesin vähän harkitsemaan sitä, että voisiko tuolla edessä näkyvän aukon takana näkyvän tiheikön kohdalta, kun lähtee tuo polku, niin pitäisikö mun sitä polkua juosta ja sinne polulle olisi voinut mennä tuolta vähän niin kuin oikeammaltakin vielä, mutta mä ajattelin, että mä yritän juosta vaan näitä hyväkulkuisia alueita tässä vaiheessa ja tavoittelin sitten sitä polun päätyä, minkä pitäisi tuolta aukon reunamilta lähteä sitten ton rinteen suuntaisesti ja tässä oli hyvä kyllä mennä. Oli noin hakkuutähteet oli kerätty ja metsämaa oli todella helppokulkusta. Ja nyt rupesin katselemaan, että missä se polku tässä oikeastaan meneekään ja siinähän se itse asiassa edessä näkyykin.
Ja tässä vaiheessa nyt sitten tein päätöksen, kun mä rupesin katsoa, että tämä polku on melko hyvä kulkunen tämän ensimmäisten 10 metrien jälkeen. Se näytti muuttuva vielä paremmaksi. Niin mä en nyt lähtenyt kömpimään tuonne vasemmalle rinnettä ylöspäin. Siinä olisi ollut muutama käyrä kapuamista, vaan mä ajattelin, että ehkä mä sitten pystyn vaan tällaista niin kuin tähän kuntoon nähden niin hyödyntämään tätä polkua. Ja näin ollen sitten lähdin tätä polkua pitkin kiertämään tätä rinnettä. Tokikin pitää vähän pitää mielessä, että no miten sitten sinne itse rastillekin mennään. Ja se näytti väistämättömältä, että tuossa ennen kakkosrastia on tuommoinen kapea, pitkulainen mäkimuodon harjanne, niin se pitää jotenkin siitä ylittää. Että jos mä olisin lähtenyt tuosta äsken aikaisemmin, niin mä olisin ehkä sitten saattanut niin kuin kiertää sen tuolta vasemmaltakin. Mutta tuskinpa kuitenkaan. Se ei ole niin iso kuitenkaan sitten. Mutta näin ollen nyt kun tuun tätä polkua, niin rupesin myös katsomaan, että kyllä se on sopivalla tavalla vaan sitten hyökättävää tuonne rastille tuon mäen poikki, mikä tuossa ennen rastia tulee olemaan. Tässä mennään nyt näitä hieman heikoksi piirrettyjä polkuja pitkin. Vaikka ne oli heikoksi piirretty tuohon kartalle tai heikon polun symbolilla, niin niitä oli aika helppo kyllä seurata ja ei ollut niin kuin ongelmia havaita, missä kohtaa se tuolla maastossa menee. Ainakaan siinä vaiheessa, kun oli mennyt sitä pitkin jonkin aikaa. Se voisi olla eri juttu, jos olisi tähän pöllähtänyt tuolta sivusta, niin sit voi olla niin kuin mahdollista astua vaikka sen yli eikä huomaa. Tässä oli muutama rinnakkainenkin polku itse asiassa, sen takia piti hieman tarkemmin katsoa, että miten tämä nyt oikein tässä meneekään. Ja täältä nyt sitten liitytään tähän toiseen polkuun, joka tulee tuolta vasemmalta kohta. Muistaakseni niin kattelin tuossa näillä nurkilla ja näin tästä mennään. Ja tuossa piti olla joku siltakin piirretty tuohon karttaan tuon ojan ylityksen kohdalla, missä on tuo juurakko. Katsotaan, oliko siinä mitään siltaa, mä en muista nähneeni, mutta ehkä se olikin tämmöinen maasilta. Tästä näin ojan yli ja sitten ei muuta kuin vaan tähyilin tuonne rinteeseen, että näkyykö peuranpolkuja, mitä pitkin voisi lähteä viistämään tuohon rinteeseen. Ja nyt havaitsin, että tuolla näyttäisi olla jonkinlainen kohtuullinen reitti, joka menisi viistään tätä rinnettä ylöspäin, koska usein se on vähän mukavampaa mennä tämmöisiä rinteitä viistämällä kuin ihan suoraan ylös, jos se vaan on mahdollista reitinvalinnan näkökulmasta. Tästähän löytyy ihan tämmöinen niin kuin oikein polun paikka, voisiko sanoa. Nyt tähyilin vähän tuossa, että mä en voi polkua enempää seurata, että nyt täytyy vaan mennä tuosta harjanteen yli ja lähteä pudottautumaan tuolle rastille sitten. Mäki ei ollut kauhean iso, eli kyllä oli ihan helppo tulla tästä ylös ja tarkkana sai olla. Sammaleet oli tosi liukkaita, tai on jäkälät ja onneksi löytyi aika hyvä väylä pudottautua täältä rinnettä alaspäin ja pikkasen semmoinen alitajuinen varovaisuus ton polven takia ollut tässä ja hamuilin edessä aukeavaa metsikköä tuolla, että missä se näkyy se mäen muoto tuossa ennen rastia ja se itse asiassa on tuossa oikealla puolella nyt ja tiesin, että nyt sitten seurataan vaan tätä mäen muodon reunaa, niin sieltä pitäisi tulla se pistekumpare. Tähyili vähän tuossa jo tuonne eteenpäin, että näkyykö sitä rastilippua, missä se rastilippu onko se tuolla oikealla, näkyykö sitä siellä, ei osunut silmään vielä. Ja nyt näin rastipukin sitten. Ja sieltä tuli myös lippu näkyville. Ja tämä väli meni mun mielestä ihan hyvin siihen nähden, että se reitti, mitä mä halusin juosta, onnistuin sen tekemään hyvin, mutta jäin kuitenkin 2 minuuttia. Mä luulen, että tuolta on porukka tullut sitä vasenta reittiä nopeampaa. Se mä pystyn tarkistamaan vasta sitten, kun mä saan kun noi livalokset ja muut on päällä, että vielä mulla ei ollut siihen, se ei ollut tuolla netissä, niin ei pystynyt vertailemaan reittejä. Sitten onkin vuorossa tämä 3. väli. Pikkasen ehkä erityylinen rastiväli, kun vertaa näihin 2 aikaisempaan. Nämähän oli paljon pidempiä, nämä 2 ekaa, ja nyt on tämmöinen keskimittainen rastiväli, jossa on myös tuommoista ehkä hieman pienipiirteisyyttä, ainakin osittain. Mutta jos me katsotaan vähän tarkemmin, että mistä tässä välissä on kysymys, niin loppujen lopuksi siinä on itse asiassa yksi iso mäki vaan tuossa rastiväliviivan keskellä. Ehkä hieman niin kuin vinossa tuohon kulkusuuntaan nähden. Ja hyvä suunnitelma on käytännössä se, että tukeutuu siihen isoon mäkeen ja
pyrkiä vaan havainnoimaan, että miten se mäen kärki siellä tulee vastaan ja sitten juoksee sitä mäen harjannetta sitä rastia kohden, yrittää havainnoida noita avokallioalueita mahdollisuuksien mukaan. Tässä oli kohtuullinen peuranpolku tuossa alkumatkasta tällä rastivälillä. Sitten siinä kävi niin, että mä kadotin sen jossain vaiheessa ja tuli ehkä semmoinen tietynlainen hitaampi jakso, semmoinen ehkä lyhyt sektori, missä joutui vähän ehkä tarpomaan tuolla. Mutta sieltä sitten pikkuhiljaa noustaan tänne mäkimuotoa ylöspäin ja mä ajattelin, että kaadetaan tuohon nyt vähän korkeammalle, että pystyy vähän katsomaan, että missä kohtaa sitä tarkalleen ollaan. Ja nyt näyttikin siltä, että tulin tähän jonkinlaiseen päätyyn, että olisiko tässä niitä jyrkänteitä jossain. Mä en ole ihan varma tuon GPS-palveluran tarkasta sijainnista nyt, mutta mun mielestä ne jyrkänteet jää juuri tuohon oikealle taakse. Avokallio pitäisi olla tuossa edessä. Mä olin alitajuisesti lukenut sen. Näitä ehkä täytyy vähän aktiivisemmin havainnoida jatkossa sitten, jos niihin haluaa tukeutua. Mä pikkasen olin tuossa, katoin taaksepäinkin, että menikö mä sen avokallion yli. Ja kyllä se oli itse asiassa tuossa juuri 20 metriä aiemmin. Ja nyt sitten täältä vaan pudottautumaan. Näin tuon jyrkänteen tuolla etuoikealla. Se ei nyt näy videolla enää, mutta siinä oli semmoinen niin kuin mutka, että siellä se jyrkänne varmasti oli. Ja nyt sitten rupesin vähän päällä pyörittämään taas, että missä se pistekumpari tuolla oikein rinteessä onkaan. Siellä jotain suunnistajia näytti menevän. Ja tuossa näyttäisi olevan kuusien takana joku pistekumpare. Kyllä, sieltähän se lippu tuli vastaan. Se oli taas ihan hyvä rastiväline ja siitä mennään toisen suunnistajan ohi. Hänellä oli taas olla nilkka ollut nyrjähtänyt, niin oli tosi hidasta menoa. Pystyin kyllä sympatiseeraamaan häntä siinä suhteessa, että kyllä se on aina kun tulee kolhuja ja vammoja, niin se on kyllä tuskasta menoa. Mutta onneksi se nilkkakin siellä usein turtuu sitten ja pystyy edes köpöttelemään sitten eteenpäin. Nelosväli. Mun intuitiivinen valinta oli tuolta rastiväliviivan vasemmalta puolelta rinnettä pitkin ja sieltä puikkaus rastille. Nyt mä oon lähestymässä tuota suon reunaa ja tuolla edes näkyy jo toi mäki. Ja mä olin jo menossa sinne mäen vasempaan reunaan, mutta sitten tuli tämmöistä vähän suokasvillisuutta ja mä huomasin, että toihan on vähän parempi tuossa lähellä rastiväliviivaa, tuommoinen notkelma ja siinä menee jotain polkujakin, että pitäisiköhän mun vaan mennä sitä polkua myöten. Ja tulinkin sitten tähän välikköön ja nyt ollaan siinä polulla. Tuosta lähti itse asiassa jo jonkinlainen oikopolku tuohon vasempaan haaraan. Sitten mä katsoin, että ei mun tarvitse itse asiassa nousta tuonne mäkeen, että mä voisin ihan hyvin juosta tuolla rinteessä, kun tuolla polussa on tuommoinen mutka edessä, että sitä pitkin kun mä menen, niin se johtaa suoraan tuohon rastille. Ja nyt itse asiassa tullaan näkemään sit lopulta rastiväliajassa, että tämä ei ollut kauhean hyvä valinta tämä rinne täältä alhaalta. Tähän asti kaikki oli hyvin. Ollaan tuosta mutkasta kaadetaan. GPS-palvelu menee pikkasen tuossa leikkaa sisäkurvia. Ja nyt lähden sitten menemään tätä rinnettä pitkin. Ja tähän asti kaikki oli siis hyvin. Mutta nyt se muuttuu aika tukkoseksi tuo rinne. Sitä ei ollut karttaan piirretty erityisemmin mitään vaaleanvihreitä tähän kohtaan, mutta tässä oli sitä korkeuseroa jonkin verran sivusuunnassa, oli semmoista sivukaltevuutta ja sitten oli tuommoisia tiheikköjä tai tuommoisia pieniä kuusitihentymiä ja joitain katajia tuossa. Ja siinä itse asiassa aika paljon tämä hidastui tämä oma eteneminen. Niin kuin huomataan, niin mä joudun siellä vähän pujottelemaan, että löytyy aina semmoista väylää ja etuoikealla kajastaa jo toi avoin alue. Tiesin, että mun ei ihan tuonne alasta asti kannata mennäkään. Ja sitä paitsi se näytti vielä huonommalta, kun mennään tuonne alarinteeseen. Ja näin, kun mä täällä nyt sitten etenen tässä rinteessä, niin se pikkasen alkoi parantua toi kulkukelpoisuus. Mutta samalla mä huomaan, että tuolla taitaa nyt tulla tuo yksi jyrkänne vastaan, että mun täytyy ehkä kaartaa sen vasemmalta puolelta, koska mä en halua yhtään mennä tuolta alempaa enää, koska se oli niin hitaan tuntunen toi alarinne. Ja nyt kävi tosiaan näin, että mä tulin tähän aika lähellä polkua, mitä pitkin olisi kannattanut varmasti tulla. Juosta tätä avokallioa pitkin sitten kohti rastia. Ja rastinhan pitäisi näkyä tuolla suoraan edessäpäin. Ja rastipukki itse asiassa kajastaa ja näkyykin jo tuolla edessä, jos sen vaan pystyy sieltä kurkkaamaan. Sieltä se
tuli katajapuskien takaa näkyville. Ei ollut mikään täydellinen väli, mutta ihan hyvä suunnistuksellinen loppu sillekin välille. No sitten näyttää aika työläältä vitosväli. Ja nyt itse asiassa tullaan näkemään kunnon pummimatskua rastin läheisyydessä. Tässä kohtaa päätin juosta tähän kärrypolulle alkuun ja mennä tuohon juomarastille. Matkana oli kuitenkin se 8 kilometriä ja olin arvioinut, että siinä menee kuitenkin reilu tunti, niin kyllä silloin kannattaa jo vähän juomarastin tai juomapisteen antia hyödyntää. Ja tähän kun tulin tähän ottamaan huikkaa, niin siinä oli toinenkin kaveri juomassa ja antoi mukavat kannustukset sitten tässä näin. Noin saatiin kulautettua 1 lasillinen vettä ja mietin tästä, onko toi ihan vasen kierto, ei sieltä oikein löydy mitään kauhean hyvännäköistä reittiä. Oikeakin näytti vähän työläältä kiertää tuolta kovin kaukaa ja lopulta tästä tuli käymään niin, että mä sitten päädyin semmoiseen välimalliin, että mennään aika suoraan, mutta sitten tehdään pieni kaaros tuossa loppupuolella ja katsoin, että koska se polunhaara tästä tulee, tai kärrypoluhaara, ja se tuli tästä. Ja nyt mä ajattelin, että mä lähden viistämään vaan vihreätä aluetta kohti, ja yritän sitten vaan löytää ton vihreän alueen vasemman reunan, ja sieltä toi keltaisempi alue. Sitten mä olisin siinä viivalla, ja mulla oli vielä vähän niin kuin vaihtoehto, että mä kapuun sitten tuosta suoraan rastiväliviivan tuntumassa tonne vitoselle, tai sitten mä harkitsin myös tuommoista kiertoa tuolta vasemmalta vielä. Mä en ollut tehnyt päätöstä ja mä ajattelin, että mä katon, että miltä se näyttää toi keltainen aukkokin sitten, kun mä tuun siihen. Tässä oli ihan yllättävän hyvä mennä ja oli kyllä aika raskas toi pohja, kun siinä vettä oli kertynyt noissa sateissa. Tietysti se voi olla suurempi syy oli se, että kun ei ole lenkkeily, niin sitten se tuntui kovin raskaalta sen takia. Mutta olihan tässä jo kohta puoli tuntia taaperettu, että aika hyvin olin kuitenkin jaksanut mielestäni. Nyt tulin tähän aukon reunaan ja tähylin tuonne oikealle ylöspäin. Jännä juttu. Tässä oli niin mukava mennä tässä uralla, että tämä alkoi jälleen kerran vetää mua puoleensa. Tähylin tuonne ylös ja tulin siihen tulokseen, että jos mä menisin uraa pitkin tuolta vasemmalta, niin mä voisin kiertää tuon yhden harjanteen kokonaan ja sieltä pitäisi sitten nousta seuraavaa keltaista aukkoa rastille, että ehkä mä sitten menen täältä vasemmalta. Eli mulle tuli tietyllä tavalla tämmöinen kombinaatio alkuun hieman suoraviivaisemmin ja sitten pieni tämmöinen sivuttaissiirtymä täällä tämmöisellä kärrypolulla. Aika hyvä oli mennä tätä pitkin itse asiassa. Se ei ollut juurikaan tullut semmoisia ylimääräisiä nousumetrejä. Nyt mä vaan katoin karttaa tässä aika tarkasti, että kun mä tuun tonne mutkaan, niin ei siinä oikeastaan mitään muuta vaihtoehtoa ole, kun lähtee vaan hivuttautumaan aukossa olevaa notkelmaa ylöspäin ja katsella sitten sinne mäkialueelle ylemmäs, että näkyykö se jo sitten siellä. Ja tultiin tuohon mutkaan. Yllättävän märkää oli tossakin kohtaa. Mä en tiedä, putosinko mä sieltä kärrypolulta jo tässä vaiheessa. Mutta näin. Lähdin vähän katsomaan, että onko sinne tullut mitään uraa mihinkään kohtaan. Ja oli siitä nyt joku mennyt mua ennen, mutta ei siinä nyt ihan mahdotonta väylää ollut syntynyt. Ja tässä kun nyt hiippailin ylöspäin tätä rinnettä, niin suoraan tuolla edessäpäin näkyykin itse asiassa noita puita jo, mitkä on sitten sillä alueella, missä se rastinkin pitäisi olla. Näin menin tässä ylöspäin. Tässä oli ehkä tähän mennessä kaikista työläin kohta itselleni ainakin, että matka oli jo mennyt sen verran, että kunto selvästi alkoi, tai ainakin vire alkoi olemaan sen verran jo hyytynyt, että tämmöiset suorat korkeuskäyrien keräämiset alkoi tuntua rankalta, mutta samalla se tuntui aika hyvältä, että mä olin ottanut tämmöisen reitinvallan täältä vasemmalta, koska mä pystyin itse asiassa minimoimaan tuon korkeuseron aika tehokkaasti. Ja nyt näette tuossa edessä tuommoisen kiven. Mä pystyin sen lukemaan ja mä rupesin katsomaan, että tämä kivi on itse asiassa suurin piirtein sillä korkeudella, että kun meidän sen yli, vähän ylöspäin siitä, niin sitten rastitaso pitäisi olla siinä kohtaa. Eli itse asiassa toi kuviorajan reuna, mikä näkyy toi kallio tuossa edessä, niin siinä kohtaa pitäisi olla suurin piirtein se rastitaso jo. Ja näin ollen nyt kun mä tuun tästä ylös, mä jotenkin mielikuvissani ajattelin, että mä nyt nousin ehkä käyrän tai pari
ylemmäs, missä se kivi oli. Ja nyt mun pitää vaan havainnoida sitä rastia sitten tässä rinteen suuntaisesti, ja se rasti on todennäköisesti niin kuin etuvasemmalla mun omaan korkeusasemaan nähden, kun mä menen vähän matkaa eteenpäin. Tästä näin nyt tuun tätä rinnettä pitkin, ja mä luin, että se on niin kuin tommosen jonkinlaisen, siinä on joku avokallio sen pistekumpareen vieressä. Tästä näin nyt ollaan itse asiassa hyvin lähellä. Täällä oli tämmöistä pientä alikasvoskuusikkoa, mikä heikensi ton näkyväisyyttä aika paljon. Tossa oli itse asiassa varmaan toi kivi. Mä alitajuisesti luin sen kiven, tai näin sen kiven, mutta mä en sitten ruvennut sijoittamaan sitä, koska mä ajattelin, että se on just ennen sitä mun rastia. Ja nyt mä tähyilen tässä tonne vähän niin kuin etuvasemmalle, mutta nyt kävikin niin, että se rasti oli nähtävästi kuitenkin sitten tuossa oikealla puolella. Ja mä en pyörittänyt päätä sitten sinne. Mä oon hyvin lähellä sitä. Ja nyt kun mä menin eteenpäin, musta alkoi tuntua, että onko mä tullut liikaa tänne eteenpäin jo. Ja tuossa näyttää edessä olevan tuonne kalliomöykky. Mä ajattelin, että mä kapuun sen päälle katsomaan, että mikä tilanne. Ja nyt samalla mä näen, että tuossa on toi aukko jo. Ja nyt mä päättelin, että tämä aukon kulma olisi ollut itse asiassa toi aukko olisi ollut toi niin kuin karttapalalla tai rastiympyrän oikealla puolella näkyvä aukon reuna. Näin mä sen niin kuin alkuun tulkitsin ja ajattelin, että nyt täytyy vaan mennä rinnettä pitkin vähän matkaa takaisin. Mä oon ihan rastin vieressä, mutta mä katon liikaa tänne alarinteen puolelle. Eli se syy, minkä takia mä sitten en nähnyt sitä rastia, oli se, että mä katoin tuonne alarinteen puolelle liikaa ja yritin saada niin kuin hahmotusta tähän. Mä näen koko ajan, että tuolla on tuo alarinne, ettei se oikein, niin kuin, se ei ole siellä ihan alhaalla kuitenkaan se rasti. Ja ehkä se suurin syy tälle hämmennykselle on ollut se, että mä tulkitsin tosiaan tonne, että mä olin väärän aukon reunassa käymässä. Ja nyt mä ajattelin kuitenkin, että mennään nyt vähän matkaa taaksepäin, että eikö se nyt tässä jossain, onko se ratamestari käynyt jemmaamassa sen tonne jonnekin niin piiloon, että en vaan nähnyt sitä, mutta ei siellä nyt semmoista muotoa tullut vastaan. Ja päätin, että no mennään sitten vähän ylemmäs tonne ottamaan kiinni, että missä kohtaa mä oon. Mä oon taas ihan rastin lähellä tässä. En millään niin kuin meinaa löytää sitä. Eikä tässä vielä kaikki, koska nyt kun mä tuun tästä, katon tuonne ylöspäin, tuolla näkyy jo toi niin kuin edeltävä aukko, mistä mä tulin siis tälle rastiympyrää lähestyin. Ja nyt mä tulin tähän sitten, mä katson, onko tässä nyt sitten se. Ja tässä on tämmöistä jonkinlaista kumparetta. Tossa menee joku ura, mutta ei tässä näy rastiin. Tuo ura olisi varmaan mennyt suoraan tuohon rastille. Mutta sitten mä tein taas väärän valinnan ja käänsin liikesuunnan suoraan sinne suuntaan, mistä mä tulin. Ja olin käynyt katsomassa. Ei vieläkään tuntunut, että nyt tärppäisi. Porukkaa vaan tuli tuolta ylärinteen suunnalta. Päätin vielä tulla katsomaan tähän samoille haminoille, missä mä oon jo moneen kertaan ollut. Tässä on varmaan tämä keltainen aukko jossain näillä nurkilla. Katoin vaan, että no ei tässä niinku vaihtoehtoja ole, että kyllä mun pitäisi nyt niinku nähdä se rasti tuossa. Mennään nyt vähän siitä eteenpäin. Ja nyt mä uskasin katsoa vähän tonne oikealle päin ja vieläkään en tainnut nähdä rastia, kunnes sitten täältä se lopulta paljastui. Yli 4 minuuttia takkiin tuolla välillä. Siitä varmaan 3 minuuttia oli tuolla rastiympyrän sisällä, eli kyllä mä sanon, että se oli aika lahjakasta työskentelyä, että pystyy noin kauan viettämään aikaa rastiympyrän sisällä ilman, että näkee rastilippua. Tokikin kaikki ehkä lähti liikkeelle tästä, että tämä aukon kulma, missä mä nyt oon, niin mä sekoitin sen tuohon viereiseen aukkoon, joka oli tuossa rastiympyrän oikealla puolella taas. No, tästä nyt sitten ei auttanut muuta kuin vaan lähteä nöyrästi kohti kutosrastia. Aika nopeasti tein reitinvalintavaihtoehdon ja totesin, että juoksenpa näitä aukkoja pitkin. Nämä aukothan on ollut aika hyviä tähän mennessä ja tässä tietysti se heikentävä tekijä oli se, että nämä oli aika märkiä. Täällä meni tämmöisiä ojia ja hieman tuommoista soistuneempaa maapohjaa paikkapaikoin. Oli kuitenkin ihan kelvollista mennä tässä kohtaa. Suunnitelma oli se, että nyt edetään tätä
pienempää aukkoa tuonne seuraavalle aukolle. Ja sitten siellä mä varmaan ehkä näen tommosen pienen, mä itse asiassa olin lukenut se jo etukäteen, että mä yritän nähdä ton pienen kuvioraja lampareen tuossa aukon keskellä ja mennä sen vasemmalta puolelta, koska toi kutosrastihan oli se rasti, minkä hyvin läheltä mä menin silloin siinä ykkösvälillä. Ja mä ajattelin, että mä voisin yrittää lähestyä tuota kutosrastia hieman tuolta vasemmalta kaartain. Se tuntui hyvältä ajatukselta, koska se oli aika hyvä kulkunen se maaston osa siitä kutosrastin jälkeen, kun mä menin siitä ohi jo silloin. Ja näin ollen mä ajattelin, että on varmempaa löytää se rasti sieltä selkeämmällä, valkoisemmalla maaston puolella kuin tuosta suolla. Tuossa näkyy etuoikealla nyt toi pieni kuvioraja läntti, se oli helppo havaita ja edessäpäin näkyy jo kuinka toi mäki nousee tämän aukon takana. Siinä on tuommoinen aika laakeapiirteinen mäki, se ei ole kauhean työläs. Ja mä mietiskelin ehkä tässä niinku studion penkillä sitä, että minkä takia mä nyt tein sen valinnan tuolta vasemman kautta, niin ehkä mulla oli joku semmoinen pieni epävarmuus siinä kutosrastin kohdalla, koska mä menin sen rastiympyrän halki ykkösvälillä ja mä en nähnyt sitä. Ja olisiko se jäänyt mulle niinku kummittelemaan pikkasen, että jos mä menen suoraan tämän rastivälin tuosta suon poikki, niin siinä on sitten tietynlaisia riskielementtejä olemassa. Vaikka näin jälkeenpäin ajatellen, niin se suon muoto pitäisi kyllä johtaa aika hyvin siihen rastipisteelle. Mutta no, kohta nähdään se, että miten se rasti löytyy täältä vasemman kautta. Ja siinä on tiettyjä semmoisia elementtejä, mitkä helpottaa kyllä sinne rastille tuloa. Nyt kavutaan tätä mäen muotoa ylöspäin tässä ja siinä ei kyllä kauhean kauan mene, niin me nähdään aika kivasti miten tuo rinne aukeaa tuonne toiselle puolelle. Nyt ollaan siinä ihan korkeamman kohdan tuntumassa, tai tuossa on tuo pieni kumpare, jonka kohdalla mä oon. Ja katoin kompassista, että nyt jos mä menisin suoraan, niin pitäisi mennä vähän tuonne oikeammalle. Mutta mä ihan tarkoituksellisesti teen tämmöisen pienen kaarroksen täältä vasemman puolelta. Tää oli todella hyvän näköistä, tämmöistä oikein vanhaa metsikköä, mitä näytti tässä olevan. Todella hyvä kulkunen tämä maastopohja tässä kohtaa. Ja mä ajattelin, että nyt napataan sieltä taas joku semmoinen peuranpolku sieltä suon vasemmalta puolelta ja sieltä sitten tullaan tonne rastille oikein sujuvasti. Tähyili vähän näkyykö tuolla oikealla puolella sitä suota ja pikkasen se näytti siltä, että suo taitaa olla siinä aika pian jo. Tai ainakin se maapohja muuttui vähän soistuvammaksi ja tässä huomasin jo heti, että tuli enemmän semmoista mustikanvarpua ja kosteampaa painannetta. Päätin mennä suoraan ton kosteamman kohdan yli ja nyt lähdetään sitten kaartamaan että rinnettä pitkin tänne oikealle. Ja löytyi itse asiassa niin kuin ihan tuttu paikka. Tämä mänty tässä, jonka ohi mä juoksin juuri, niin tunnistin sen siitä ykkösvälillä, mä menin sen ohi kanssa. Se oli vähän tuommoinen isompi ja vanhempi mänty, niin se oli jäänyt mieleen ja tiesin hyvin, että täältä on oikein sulava tulla. Tuossahan näkyy myös tuo kivi. Mä en sitä myöskään rekisteröinyt itse asiassa suorituksen aikana, mutta se on ehkä semmoinen, mitä mun täytyy yrittää vaikka huomennakin sitten parantaa, että tulisi katsottua tarkemmin niitä. Mutta tuolla edessä näkyy jo tommonen laakeampi avokallio kukkula. Se oli helppo havaita jo tuolta kaukaa. Ja näähän on semmoinen oikein niin kuin, se on semmoinen selkeä kohde. Ja sen takaa pitäisi tulla näitä pieniä pistekumpparin muotoja, jotka sitten johtaa rastipistekohde, joka on tuommoisessa suon otkelmassa. Mä muistin, että suoraan tuolla edessä on se paikka, mistä mä tulin silloin ykkösvälillä, enkä nähnyt rastia. Ja tuossa mä katsoin, että osa porukasta vähän niin kuin etsii rastia tuolla oikealla. Nyt mä katsoin, että missä se on se rasti. Ja sitten samalla näin, että tuolla näkyy lippu. Mä siis tulin tuosta, 5 metriä oli ehkä tuo etäisyys, mistä mä tulin silloin ykkösvälillä tän ohi. Mä en vaan nähnyt täällä kuusen takana sitä lippua. Se oli ihan hyvä suoritus. Olin ihan tyytyväinen siihen ja kuitenkin alkoi jo vähän jalka painaa, että ei pystynyt kauhean hyvin kamppailemaan muita vastaan tuolla välillä. Mutta vaikka ylimääräistä matkaa tuli pikkasen, niin se oli aika hyvin juostavaa.
Nyt sitten lähdetään vaan hakemaan tuota polkua. Mä yritin vähän katsoa, että ei menisi liikaa vasemmalle. Ja täältä se löytyikin sitten se polku, jota pitkin sitten lähtee tekemään tätä siirtymäväliä. Se oli ihan kiva teko ratamestarilta, että saatiin tämmöistä polkua hyödyntää tässä tällä välillä. Mä olin vähän ehkä pikkasen jännitin sitä, että lähdenkö mä oikeasta kohtaa tältä polulta tai tältä keltaiseksi linjaksi merkasulta väylältä pois. Mutta se rasti pitäisi olla ihan vieressä ja mä en katsonut millä puolella pistekumpparetta se on ja lopulta kävi ilmi, että sehän on tässä ihan tällä puolellakin vielä. Niin hyvä, etten lähtenyt minnekään pois. Siitä noin sitten päästiin tuohon seiskalle ja sitten taas muuttuu vähän maastotyyppi, aika tuommoinen työlään näköinen alue. Tämmöinen voisi olla jollain perinteisellä pikkupaikkakunnan kuntorasteilla tämmöinen rastiväli. Vähän tuommoista suota ja tiheikköä ja aukkoa. Sitten ehkä jonkun mäen takana tai mäen päällä rasti. No, nyt lähdetään suorittamaan tätä. Tuossa oli juomapiste taas. Vähän hetken harkitsin, että menenkö mä käymään siellä, mutta mä olin jo ottanut hömpsyn tuossa aikaisemmalla pisteellä, niin mä ajattelin, että ehkä mä nyt tästä yritän sinnitellä sitten. Olisi kyllä ehkä voinut mennä näin jälkiviisaana. Tästä meni yllättävän kauan vielä maaliin. Mä olin katsonut, että no mä en muista missä kohtaa mä tarkalleen katoin, mutta oli mennyt jo 5 kilometriä. Niin, se oli 36 minuutin kohdalla. Mä katsoin, että on suurin piirtein 5 kilometriä takana. Sitten mä siitä rupesin arvioimaan, että jos 7 minuutin kilometrivauhtia on siihen mennessä pitänyt ja 8 kilometrin rata, niin eihän siinä ole enää kuin reilu parikymmentä minuuttia jäljellä. Mutta tässä oli niin paljon hitaampia alueita ja oma vauhtikin hidastui, niin loppu olikin sitten pikkasen hitaampaa. Reitinvalintavaihtoehto 8 rastille. Pohdiskelin tuota oikean puolen tien hyödyntämistä. Olisinko jatkanut vielä tietä pitkin, mutta ne on niin ikävän näköisiä nuo aukot tuolla, että en mä sinne halunnut lähteä menemään, vaan kyllä mä sitten päätin, että mun taaperusvauhti tulee olemaan varmaan aika samaa, jos mä menen vaan tässä tämmöisellä metsämaastossa. Ja itse asiassa arvaus osui ihan oikein, että täällä oli tullut jo uraa aika paljon. Täällä oli ollut monen muiden sarjojen radatkin mennyt täältä samalta suunnalta ja näin ollen se helpotti kyllä kovasti tätä etenemistä. Tokikin ne alkoi olemaan aika pehmeitä. Mä lähdin tässä tämä oli ensimmäinen karsintaryhmä, mutta toinen karsintaryhmä starttasi ennen ensimmäistä karsintaryhmää ja mä luulen, että sieltä on varmasti juostu näitä samoja väyliä ja aika pehmeäksi. Kyllä tosiaan oli mennyt, nämä näkyy hyvin tuossa kuvassakin, on tuommoista löllöä oikein. Niin. Mutta aina se on niin kuin helpompi tuommoista mennä sitten kuitenkin verrattuna siihen, että lähtisi itse avaamaan sitä heinikkoa tuolla jossain vähän tuommoisella peitteisemmällä paikalla. Tässä oli vähän tämmöistä monenikäistä väkeä ja porukka selvästi hajaantui vähän eri väylille. Mä ajattelin, että mä yritän pysyä tuon ojan vieressä. Se osoittautui ihan hyväksi valinnaksi ja nyt menin tuosta ojasta ylikin sitten, kun siellä näytti olevan ojan toisella puolella jotain uramuodostelmaa. Mä ajattelin, että yritänpä nähdä nyt sitten tuon vihreän tiheikkoalueenkin myös ja mennä sen vasemmalta puolelta. Mutta ennen sitä yritin katsoa, että osuuko semmoinen suo tähän näkyville ja katsoin, että siitä pitäisi mennä myös yksi oja poikittain. Ja suo on itse asiassa jossain tässä. Mä en ihan ollut varma siitä suon sijainnista, mutta sitten tämä oja oli helppo havaita, kun siinä oli tämmöinen kauhea mutaränni. Siitä taas pieni tutkailu, että mistä kohtaa menee yli ja sitten pääsin eteenpäin. Katsotaan se vähän tuota vihreätä aluetta. Mä en ollut ihan varma, että sainko mä sen luettua ihan kunnolla tästä. Nyt tuli vielä toinenkin ojan ylitys. Kompassisuunnasta koko ajan kattelin tonne, että kulkusuunta on oikea, että kyllä tämän pitäisi nyt mennä aika hyvin tässä. Ja tuolla etuvasemmalla näytti olevan vähän enemmän semmoista soistuneempaa maata, jolloin se vihreä pitäisi jäädä tähän oikean käden puolelle. Ei ollut, no se on varmaan tuolla nyt sitten jää just tonne oikealle. Ehkä tämä GPS-pallura menee pikkasen tuossa enemmän vasemmalla todennäköisesti.
Mutta ei ollut helppo saada tarkka sijaintitieto tässä kohtaa, ja meninkin ihan kompassin avulla. Se näytti tosi hyvältä, että suunta on juuri oikea. Tästä löytyi joku tämmöinen pieni peuranpolku tai muutama muukin suunnista, ja tästä oli ehkä mennyt. Ja nyt itse asiassa alkoi tulemaan tämmöistä oikein semmoista korpikuusikkoa tuohon oikean käden puolelle. Mä itse asiassa sukellaan sinne kohta, sinne korpikuusikon sisään. Oli joku ojan ylitys tässä. Mä eka arvelin, että oliko tämä vielä sitä vihreätä aluetta, kun tässä oli vähän tämmöistä synkempää metsikköä, mutta ei, kyllähän se niin on, että tuosta tummanvihreästä alueesta on tultu jo ohi, ja nyt ollaan täällä tämmöisellä valkoisella alueella kartalla aika tämmöistä kosteaa korpikuusikkoa, niin kuin tuli sanottua, ja nyt nähdään tuolla edessäpäin, rupeaa tuo rinne nousemaan. Sitten tiedettiin, että nyt viimein päästään pois täältä tasaisemmalta alueelta. Rasti 8 on tuommoinen pieni notkelma, aika ylhäällä tuolla lähes mäen päällä. Siinä on edessä tuommoisia jyrkännemuotoja, ja niitä olisi hyvä yrittää havainnoida tuosta ja saada siitä tuntuma, että missä kohtaa tarkalleen ottaen ollaan. Ja tämä itse asiassa tämä isompi metsikkö muuttuu nyt hieman peitteisemmäksi, vaikka tuolla onkin kanssa näitä isoja puita edessä, niin siinä alapuolella kasvoi tuommoista vähän nuorempaa puustoa, ja on vaikeampi havainnoida noita kalliomuotoja, että missä siellä menee niitä kalliomuotoja oikeastaan, ja näin ollen piti vaan luottaa siihen, että kompassissa on ihan oikea suunta, ja mennään oikeassa linjassa kohti sitä omaa odotusta, eli sitä jyrkännettä nyt sitten, mitä mä haen tässä. Nyt pikkuhiljaa alkoi muuttumaan pikkasen parempi kulkuisemmaksi tämä rinne tässä. Samalla me voidaan havainnoida tuolta edestä nyt sitä mäen muotoa. Näkyykö sitä jyrkännettä siellä jossain? Ja tuolla taitaa näkyä tuolla edessäpäin. Se jyrkänne onkin tuossa videon oikealla reunalla, näkyy nyt tuolla. Eli siitä vaan pitäisi sitten hivuttautua ylöspäin, ja rastin pitäisi tulla käytännössä sitten vastaan siellä seuraavassa notkelmassa. Mä olin hieman ehkä enemmän vasemmalla, mitä mä ajattelin, että mä eka ajattelin jopa, että se jyrkänne olisi voinut olla tässä, mutta se oli tosiaan tuossa muutama 10 metriä oikealla puolella. Tuolta noin nyt sitten tullaan, ja tähylin tonne vähän eteenpäin, että miten se notkelmamuoto tässä oikein meneekään. Siellä meni joku toinen suunnistaja aika vauhdikkaasti. En tiedä, oliko samassa sarjassa vai toisessa sarjassa, mutta samalle rastille kuitenkin selvästi oltiin nyt menossa sitten. Ja se oli kiva tunne, että sieltä se lippu tuli vastaan. Noin otetaan leima siitä, ja mä oon löytänyt oman paikkani täällä noin 20 hujakoilla kokonaistilanteessa. Sitten onkin lyhyt väli, tai ei mikään ehkä lyhkäinen, tämmöinen keskimittainen väli. Varsin vaativan näköinen toi rastipiste, missä toi 9 rasti on, tuolla takarinteessä, tuommoisessa vähän kivikkoisemmassa alueessa. Mun mielestä selkein reitinvalinta tälle on se, että pyrkisi nousemaan tuohon isomman mäen nenämuodostelmaan ja etenemään vaan sitten aika lailla tuon viivan tuntumassa. Tässä kävi niin, että tuossa tuli noita muutamia muitakin ikäsaarilaisia, meni tuosta ohi, ja mä ajattelin, että tässähän on semmoinen mukava voi yrittää saada vaikka pientä vetoapua tähän mäkeen, ja lähdin köpöttämään sitten tähän perään, ja arvelin, että aika monella saattaa olla toi sama rasti tai ainakin tuolla samalla suunnalla, kun tuossa näkyy yksi toinen hajontarasti vielä. Mä en tiedä, näkyykö se videolla tuossa äsken, mutta sieltä tuli aika paljon porukkaa vasemmalta, ja kaikki näyttivät niin kuin suuntautuvan tänne samaan suuntaan. Nyt tuolla edessä näkyy tuo mäen kulma, ja se nousee tonne, tämä kaksikko tässä edessä näyttää menevän vähän sen vasemmalta puolelta, ja mä vähän hetken harkitsen, että nousenko mä tuonne ylemmäs vielä tässä vaiheessa ihan tonne
rastiväliviivan kohdalle mäen päälle. Sitten mä katoin, että näyttää siltä, että tätä nousua voidaan ottaa tälleen vähän hivuttamallakin tässä rinnettä myöten. Ja täällähän oli oikein vilskettä muistakin suunnistajista. Todetaan studiossa pieni juomahetki tässä. No niin, saadaan kurkku taas selvennettyä ja lähdetään tässä UK Raaseporin kaverin perään. Taitaa olla kanssa muutamia vuosia vanhempi kaveri, mutta meni ihan samaan suuntaan, minne tässä itsekin suuntaudun. Ja nyt tuolla oikealla näkyy jo kuvan reunamilla toi avokallion huippu. Mä katsoin, että hetkinen, että toi on varmaan toi rastiväliviivan vasemmalla puolella oleva avokalliotöppyrä. Ja se on aika hyvä semmoinen kohde mulle, että se ohjaa mua sitten tonne rastinottoon. Ja mennään tästä avokalliotöppyrän vierestä. Tiesin tismalleen, missä kohtaa nyt ollaan. Ja pyöritin vähän päätäkin tässä. Kävi niin, että tuossa olikin rasti. Huomasin, että siinä on rasti, mutta mä tiesin, että ei se ole mun rasti, niin en mä siihen nyt mennytkään. Mä vaan katoin, että missä kohtaa me suurin piirtein ollaan tässä. Ja etuvasemmalla tuossa karttapalan takana näkyy itse asiassa vähän pistekumpare-töppyrää. Ja näin ollen tiesin, että mun täytyy kaartaa täältä hieman tänne etuoikealle rinteen suuntaisesti, jotta sitten tullaan sen kumpareen kohdalle, jonka takana sitten toi pistekumpare-rasti pitäisi olla. Ja se kumpare nyt näkyy itse asiassa tuossa etuvasemmalla, se on nyt karttapalan takana tällä hetkellä. Siellä näin nyt sitten on tämä kumparen muoto. Olisin voinut ehkä vähän terävämmin leikata ton kumpareen päältä, vaan tiesin, että se rasti on tämän takana. Tässä oli vähän jotain rastin etsijöitä näytti olevan. Ja nyt kun mä kaaran täältä sitten katon, että missä se pistekumpare on, missä se mun rasti on, onko se tossa? Ei, se onkin tossa näköjään. Ja sieltä sitten vaan hakemaan leima. Tuommoinen ehkä pieni 5-10 sekunnin kaaros tuohon rastiympyrään. Sitten ei muuta kuin lähdetään kohti rastia numero 10. Aika vaativan näköinen rasti sinänsä, jos katsotaan, että tällä välillä lähinnä juostaan rinteessä. Toki olisi voinut rohkeammin sitten ajatella, että juoksee ton rastiväliviivan oikeaa puolta ja menee vähän tuolla niin kuin korkeimpien kohtien kautta. Se olisi varmasti ihan hyvä ja turvallinen vaihtoehto. Mulla tässä vaiheessa oikeastaan ei ollut muuta vaihtoehtoa mielessä kuin se, että juostaan nyt tässä nämä pari ensimmäistä töppyrää ihan suoraan rastiväliviivan suuntaisesti. Nämä oli aika helppo poimia tuosta kartalta ja myös maastostakin selkeitä kohteita. Sitten siellä pitäisi tulla joku tuommoinen poikittainen pieni polku. Se varmaan tullaan poimimaan. Sitten tuo rinne näyttää kyllä aika vaikealta. Ja mä en ehkä siellä maastossa niin hyvin katsonut, että kannattaisiko nousta tuonne mäen päälle. Ja mä ajattelin, että mä yritän haistella jotain hyviä peuranpolkuja sieltä rinteestä ja vaan lukea itseni kiinni sitten joistain noista kohteista. Kuulostaa ehkä hieman riskialttiilta suunnitelmalta tässä vaiheessa. No, kohta nähdään, miten siinä sitten lopulta oikein käykään. Tästä mennään ton avokallion vierustaan ja kohta tullaan ton pienen töppyrän tuntumaan, jonka takana pitäisi ollakin sitten toi pieni polku poikittain. Tässä kohtaa alkoi olla jo aika uupunut olo. Olihan tässä jo matkaa taivallettu jo yli 50 minuuttia. Toi polku ei ollutkaan siis ihan polku, vaan se oli ihan tuonne metsäkoneajoura. Se oli todella selkeä ja se oli helppo havaita. Tästä näin nyt sitten tuli vähän matkaa mentyä Suomusjärven Sisun kaverin samoja askelia tässä. Hän taisi ollakin jo selvästi varttuneemmassa sarjassa. Täältä näin nyt sitten pikkuhiljaa matka etenee ja kyllähän tässä, niin kuin jos mietitään reitinvalintavaihtoehtoja, niin kyllä se jälkeenpäin kun katselen, niin
mun olisi ehkä kannattanut tästä kohtaa pikkasen nostaa omaa korkeusasemaa vielä tonne ylemmäs, juosta käyrä tai 2 ylöspäin tonne oikealle. Nyt tässä kävi niin, että mä huomasin, että tässä on hyvä peuran polku. Näkyy videollakin jossain määrin. Niin mä ajattelin, että kyllä mä nyt sen verran osaan suunnistaa, että mä otan tämän rastin täältä rinnettä myöten sitten ja lähdin sitten tätä rinnettä etenemään. Tässähän on aika vaikea lukea noita yksittäisiä kohteita. Ehkä jotain kiviä voisi siitä lukea, mutta mulla ei nähtävästi ollut semmoinen kivipäivä tänään, että mä en näitä kiviä oikein itse tässä ei tullut luetuksi oikeastaan. Ja nyt mä ajattelen, että mulla on aika hyvä korkeusasema tässä mielestäni, että ei tässä pitäisi mitään semmoista huolta olla, että mennään vaan nyt eteenpäin ja havainnoidaan, niin kyllä me sitten sieltä sinne rastillekin tullaan. Ja tässä oli myös tämmöistä aika komeata vanhaa metsikköä, helppo juosta ja pikkasen avartui toi näkyväisyyskin verrattuna tuohon äskeiseen kohtaan. Ne alikasvoskuuset on kyllä sellaisia, että niitä kun kasvaa, niin se kyllä helposti vähän heikentää sitä mahdollisuutta havainnoida niitä muitakin kohteita sieltä vähän kauempaa. Ja täältä näin nyt sitten homma eteni. Siellä näkyy seurakavereitakin etenemässä samaan suuntaan. Mulla oli aika selkeä nyt, kun mä tulin tähän ylöspäin ja tullaan tuolla joku kaveri seisoo tällä kalliolla, niin mä heti pystyin lukemaan, että tää on tää avokalliokumpare. Sain tästä nyt niinku täysin varman sijaintitiedon itselleni. Ja nyt mä näin jo ton seuraavan kumpareen tuolla etuvasemmalla, ihan karttapalan taakse jää pikkasen nytten. Ja sitten voidaan katsoa tuosta kartasta, niin mähän on silloin ihan oikeassa tasossa jo. Eli nyt käytännössä tämän tason pitäisi johtaa sitten tonne rastiympyrän seutuville. Mä yritin vähän myös lisätä mun ymmärrystä tuosta rastiympyrän, miten nuo käyrät oikein tuossa menee. Et siinä on tuommoinen pieni koukku tonne vasemmalle, tuommoinen rinnemuoto. Mä ajattelin, että näkisiköhän sitä jotenkin siellä kaukaisuudessa. Ja tonne eteen mä nyt tähyilin vähän sen. Mä muistin vaan, että ei pidä laskea tasossa, tai ei pidä laskea rinteessä, että tässä mä menen pikkasen nyt alaspäin. Ja nyt mä yritän havainnoida, että katoin muistaakseni myös rastimääritteistä, että se sijaitsee tuon kumpareen eteläpuolella se rastilippu. Eli aina piti vähän katsoa, että miten nämä muodot tässä oikein menee. Ja ei näkynyt rastia vielä tossakaan. Ja nyt katson, että onko tässä nyt sitten semmoista kumparen muotoa, jonka takana se rasti olisi. Aika isolta näyttää tämä kumparen muoto, mutta siinähän onkin 2 kumparetta vierekkäin ja tuossahan se rasti onkin. Aika niin kuin potentiaalisesti vaativa rastipisteenä kyllä, mutta sitten loppujen lopuksihan, jos olisi yksinkertaistunut ja tullut sieltä yläkautta, niin se olisi ollut varmasti turvallisin vaihtoehto tuommoiseen maaston osaan. Pikkasen siinä tuli vähän semmoista Lapland O-Week-tunnelmaa, että mennään jossain rinteessä, ehkä vähän tyhjemmissä rinteissä mentiin siellä pohjoisessa muurahaispesiä havainnoiden, joista osa oli kartassa. Ja tuossa tapauksessa taas ei ollut niin paljon niitä, oli ehkä enemmän niitä käyrämuotoja, mitä piti katsoa. No sitten lähestytäänkin jo rastia numero 11. Tässähän ollaan jo kohta ihan loppupuolella rataa. Katoin, että siellä on tuommoinen kielletyn alueen viitoitus. Yritetäänpä mennä sen vasenta reunaa myöten tonne kohti juomapistettä. Tai ei mulla oikeastaan ollut tässä tarkoitus edes juomapisteelle mennä, mutta se nyt on siinä melkein matkan varrella ja sieltä sitten vaan kohti rastia 11. Mulla oli tässä pieni semmoinen epävarmuuden tunne, miten tämä mäen muoto menee. Mä oon tässä suossa tällä hetkellä ja mä yritin katsoa, että missä se on se kielletyn alueen kreppi, mutta se ei heti niin kuin osunut mua silmään. Mutta se olikin tuolla vähän niin kuin tämän kumpareikon takana vasta ja nyt mä itse asiassa taidan saada siitä näköhavainnon ensimmäisiä kertoja. Tossahan se olikin, nyt näkyy jo videollakin hyvin. Tätä myöten oli helppo mennä ja aika nopeasti paljastui, kun tuun tuohon lähestyn tietä. Porukkaa tuli tuolta aika paljon vasemmalta ja myös tätä samaa reittiä, mitä itsekin menee. Ja toi rasti 11 on tuolla mäen päällä tuommoinen kumpare. Niin mä ajattelin, että tää on varmaan nyt sellainen
joku yhteinen rasti. Ja mä luulen, että aika monilla oli tää rasti, koska nyt kun me mennään tonne tien yli ja kohta havainnoidaan muitakin suunnistajia, niin siellä oli kyllä vilskettä siellä rastilla. Juomapiste jäi tuohon vähän vasemmalle puolelle. En mennyt siihenkään nyt sitten enää tässä vaiheessa. Katoin jo, että tunti alkaa olemaan täynnä, että kyllä mun pitäisi kohta päästä jo maaliin, että nyt ei ehkä tarvitse enää mennä juomaan. Ei sekään nyt olisi pahitteeksi varmaan ollut tälläkään kertaa. Sitä aina jotenkin on niin herkkänä siihen, että meneekö sitä aikaa hukkaan, kun menee tolleen juomaan, mutta eihän mulla tässä minnekään kiire ollut. Että tavoitteena lähinnä tälle suoritukselle oli se, että jos mä nyt ensinnäkin pystyisin juoksemaan ja jaksaisin juosta jossain määrin, niin jos mä nyt sitten onnistuisin välttämään vielä isoimmat virheet, niin sit voisi olla ihan hyvä päästä ja pyrkiä sinne A-finaaliin. Mutta näin, täällä on oikein tämmöistä viestitunnelmaa, kun reissu etenee ja kaikki on menossa samalle rastille. Sieltä se lippu näkyykin ja useampi rastipukki, niin se jo paljasti sen, että täällä selvästi oli varmaan yhteisrasti monille. Nyt sitten vaan lyhkäisempää väliä ennen vielä yhtä pidempää rastiväliä. Aika jännän näköinen käyrämuoto. Mä katsoin, että onko toi nenä, toi rastipiste, mutta se taisi ollakin itse asiassa notko. Mä en katsonut sitä rastin määritteistä. Olisi ehkä voinut katsoa sen, mutta ei sillä niin ollut. Ei se nyt niin justiinsa ollut, että pääasia oli oikeastaan se, että edetään vaan nyt vasemmalla puolella näkyvää korkeata mäkimuotoa kohden ja mennään sen oikeaa reunaa. Niin sieltä sitten pitäisi löytyä se reitti sinne omalle rastille. Tuosta noin maastopohja muuttui taas paljon paremmaksi ja mä havainnoin tuonne oikealle puolelle. Tää oli hieman semmoista kuvioköyhää aluetta taas, että piti näitä avokallioita yrittää katsoa ja tuolla edessä näkyykin tuo yksi avokallio läntti. Ja mä katsoin, että tuossa on tuommoinen suonotkelma ja suonotkelma on tuolla oikealla ja tonne mun pitäisi sitten edetä. Ja täältä näin nyt sitten mennään rastia kohden. Tässä kohtaa itse asiassa tuli toinen suunnistaja kysymään, että missä me oikein ollaan. Mä sitten pysäytin sinne ja näytin hänelle ja ajattelin, että nyt mennään sitten omalle rastille. Mä ajattelin, että se on tää nenä tässä, mutta se rasti onkin tuossa vasemmalla puolella. Se olikin tää notkelma sitten. Mutta se oli ihan hyvä rastiväli kanssa ja meni silleen sujuvasti, vaikka siinä nyt oli pientä tuommoista varovaisuutta tuossa ihan loppuvaiheessa. Ja nyt saadaan kohta tuo rastiväli päivitettyä tuohon seuraavalle. Eli nyt onkin enää toisiksi viimeinen rasti, pidempi väli. Ja tässä kohtaa itsekseni totesin vain, että nyt on muuten aika puhki. että kyllä se vaan jossain rupeaa näkymään, jos ei ole 1,5 kuukauteen käynyt lenkillä. Niin vaikka nyt on ihan hyvä sellainen peruskunto olemassa, niin kyllä se alkoi tuntumaan. Ajattelin, että tämä väli kun suoritetaan, niin sitten ollaan jo voiton puolella. Mä olisin tietysti voinut mielellään jo ottaa tässä vaiheessa ton rastin numero 14, että ei olisi ollut tätä pitkää väliä ollenkaan, mutta nyt sitten vaan lähdin hakemaan pientä kärrypolkua tähän alle, tai tuommoinen ajokone uraa. Se menee tuossa edessäpäin, kohta nähdäänkin, mä käännän sinne oikealle tänne reitin ja pohdiskelin, että mikä se on reitin valinta nyt sitten tälle välille. Mä tuun tuommoiselle aukon reunalle ja mä ajattelin, että olisiko täällä kallioalueella hyvä hyödyntää näitä hyväkulkuisia kallioita. Se oli ehkä mun semmoinen niin intuitiivinen valintavaihtoehto. Mä ajattelin, että mä en tule menemään keltaista aukkoa nyt ainakaan. Että se oli sellainen hypoteesi, että sinne mä en ehkä mene, että se saattaa olla huono. Mutta nyt kun mä lähestyn tätä aukkoa, mä samalla koko ajan tähyilen vähän, että miten tästä niin kuin porukka juoksee sinne vasemmalle, lähtee aika moni. Mutta samalla mä näen, että tuolla edessäkin menee porukkaa. Ja nyt kun mä katsoin karttaa uudemman kerran, niin mä ajattelin, että toi voisi olla ihan hyvä itse asiassa toi oikean
ton aukon oikean reunan hyödyntäminen. Et sieltä pystyy sitten niin tietyllä tavalla saamaan aika hyvän suuntiman tonne 13, rastille numero 13. Ja näin ollen mä nyt sitten päätin, että kyllä mä vaan lähden sitten kuitenkin menemään tätä aukon oikeaa reunaa. Ja itse asiassa tarkemmin ajatellen, niin tän olisi voinut mennä myös hieman suoraviivaisemmin. Tämä aukko oli aika hyvä juosta, mutta mä tuun itse asiassa tuossa rastivälin puolivälissä sitten kommentoimaan vielä muutamia juttuja, minkä takia tämä oikealta kaartava reitinvalinta oli ihan hyvä. Erityisesti niille, jotka sitten ei ehkä ole niin varmoja suunnistajia, niin tämmöinen voi olla kyllä ihan, todennäköisesti oli ihan turvallisin vaihtoehtona. Noin, mutta täältä nyt sitten edetään ja aika semmoista märkää toi paikkapaikoin oli. Nyt onneksi noustaan pikkuhiljaa tonne käyrä kerrallaan tätä rinnettä ylöspäin ja maapohjakin vähän kuivu tässä samalla. Ja nyt sitten vaan tähyillään, että miten mun kannattaisi tuonne rastille mennä. Mehän nähdään, että tässä, jos me mennään tätä ihan kuviorajan reunaa, niin siellä tulee tuommoinen suo. Ja mä ajattelin, että sitä suon reunaa voisi mennä, mutta sitten samalla mä ajattelin, että jos se on tosi märkää, niin kuin joka paikassa on ollut aika märkää toi suo, niin ehkä mä voin vähän yrittää mennä täällä aukon puolellakin. Ja sitten mä katsoin, että siinä on taas sitten tommonen vähän niin kuin kapeikko, kahden tommosen valkoisemman metsäsaarekkeen välistä mennään, ja sitten tulee pieni metsäsaareke, ja sitten pitäisi ehkä sieltä yrittää havainnoida, että nähdäänkö me jo toi alue tuolla 13 rastin seutuvilla. Eli tämähän on tosi hyvä mennä tätä aukkoa, niin kuin nähdään, niin tässä oli tämmöistä kallioista maapohjaa, erittäin hyvä mennä, ei ollut paljon mitään risujakaan, oikein mukava mennä. Tuolla nähdään nyt toi kapeikko jo edessäpäin ja tuolla näytti menevän seurakaverikin edelläpäin. Katsotaan nyt sitten, kun tästä mennään ohi. Ja en vielä kauempaa eikä tunnistanut, että kuka siellä olikaan, mutta se oli itse asiassa oikein nimekäs suunnistaja, eli Pekka Nikulainen siinä taisi mennä. Ja tai jos mä oikein katsoin, ja se oli hauska. Osa teistä on varmastikin tutustunut hän on aikanaan tehnyt sen suunnistustaitokirjan, ja siellä puhutaan kirkon torneista, jotka on niin kuin tämmöisiä selkeitä maaston kohteita, mitkä näkyy kauas. Ei siis ihan niin kuin konkreettisesti kirkon torneista, mutta tuolla edessä nyt näkyy tuo metsäsaareke. Kun mä kerroin äsken, että mä aion sen nähdä, niin siinä tuli semmoinen hauska mieleyhtymä, että kun näin Pekan tuossa, että no niin, tässähän on nyt se Pekan kirkon torni kohde tuossa edessäpäin, että ei muuta kuin mennään vaan sitä kohden ja saadaan siitä niin kuin selkeä maamerkki sitten tuonne lopun laskeutumiselle, kun lähdetään rastia 13 kohden. Se on aina hauska tuolla maastossa kyllä, kun ei koskaan tiedä keneen törmää, ja tietysti jos ei välttämättä ole ihan varma, että oliko joku kaveri mikä nyt tuli mieleen, mutta sitten niistä tulee aina tämmöisiä hauskoja ajatusleikkejä. Tässä tapauksessa nyt liittyy aika vahvasti tähän suunnistamiseen kuitenkin, niin se oli ihan tietyllä tavalla varmasti lisäsi vielä sitä omaa suunnistustekemistä. Tuolta noin sitten tähyllään jo eteenpäin. Ja nyt itse asiassa hyvin pystytte katsomaankin, niin tuolla kaukaisuudessa etuoikealla mäen päällä näkyy toi valkoinen metsikkoalue. Ja se rasti 13 on sen tuolla niin kuin vasemmalla puolella, vähän niin kuin alarinteessä. Ja kyllä se pitäisi olla aika selkeä löytää se rasti, sehän on aika lähellä tuolla peltoakin. Mutta jälleen kerran, niin tässä on tämmöistä vähän nuorempaa puustoa, vesakkoa kasvanut jo tähän aukolle, lehtipuustoa, ja se, minkä näki tuolta ylempää, niin se voi olla vaikeampi sitten niin kuin havaita myös, sit kun ollaan siellä itse kohteen lähellä jo. Ja näin ollen mä olin vähän varovainen tässä. Mä ajattelin, että mä oon aika poikki ja
nyt mä en haluaisi mitään niin kuin ylimääräistä mutkaa tehdä tähän toiseksi viimeiselle rastille. Ja täältä nyt sitten reitti etenee. Reitti etenee kyllä ihan hyvin. Sitten mä katson, että tossa porukka näyttäisi leimaavan. Mutta sitten mä ajattelin, että tämä on kyllä liian aikaisessa vaiheessa. Näin itse asiassa ton koodin ja katsoin, että no ei se tietysti ollutkaan se mun koodi. Että se mun rasti täytyy olla vasta vähän edempänä. Että se oli aika selkeä, mutta mulla oli vähän vaikeuksia havaita, että mikä tuo rastipiste oli. Mä en siinä niinku liikkeessä sitä pystynyt sijoittamaan tuohon, mutta mä nyt rupesin katsomaan, että missä se pellonkulma näkyy. Että se rastin pitäisi olla siinä pellonkulman lähellä. Ja tuollahan nyt nähdään aika hyvin toi karttapalan taakse jää vähän tuota peltoa. Mun pitäisi löytää se pellon kulma ja siitä suurin piirtein suoraan ylöspäin, niin sitten tultaisiin sinne sitten pistekumpareen seutuville, missä se rasti sitten sijaitsee. Ja tuossa näyttäisi olevan nyt semmoinen kalliotöppyrä, että olisiko tämä se meidän rastipiste, mihinkä nyt sitten tullaan. Ja kyllähän se rasti sieltä löytyi 3 minuuttia takkiin tässä vaiheessa. Aika selkeä ero siinä jo alkaa olla noihin nopeampiin, että jos on vaan kovin väsynyt, niin kyllä se niin vaan menee, että silloin sitä eroa vaan kertyy oikein runsaasti. Nyt sitten ei muuta kuin vaan kohti viimeistä rastia ja mä kattelin vähän huolestuneena kelloakin tässä, että mä olin laittanut tämän videon tallentumaan nyt sitten tuolla tarkemmalla 4K-tarkkuudella ja mä olin katsonut, että ei saa liikaa kuhnia siellä maastossa, kun muuten loppuu akku kesken ja mä olin pikkasen jo huolissaan, että toivottavasti nyt ei lopu akku kesken, mutta katsoin vielä jälkeenpäin, että 8% jäi akkua kameraan, että kyllä tässä olisi vielä muutama minuutti ehtinyt pummata tarpeen mukaan. Et ei ollut tällä kertaa, mutta sitten pitkälle matkalle täytyy kyllä laittaa vähän tuolla HD-tarkkuudella vaan, niin sitten saa suorituksen kokonaan taltioitua. Siellä näkyykin toi viimeinen rasti jo kivasti pienellä kukkulalla ja katsotaan vielä minkälaiset tulokset saatiin aikaan. Eli oli 2 karsintaryhmää ja itse olin tässä ykköskarsintaryhmässä juoksemassa ja siellä nopein oli Baptiste Rollier 52 minuuttia ja itse viihdyin maastossa vähän yli tunti 10 tai tunti 11 minuuttia. Mutta olin ihan tyytyväinen ja ennen kaikkea niin olipa mahtava juosta taas pitkän tauon jälkeen. Kiitokset teille kaikille katselusta ja jatketaan sitten huomenna taas suorituksen taltiointia. Moi moi!